Näin saadaan A-finaali käyntiin. Lippu ei petä, se toimii joka kerta. Kuka hallitsee liukkaan kelin tilanteet parhaiten? Näyttäisi, että kaikille löytyy aika hyvännäköinen ajolinja sinne wallridiin. Haatanen lähtee vetämään lekkaa. Iivonen, Otsavaara, Saarinen, Gabrielsson ja sitten siinä on Salmela vielä hyvin letkassa mukana. Sitten on pieni väli ja Poutiainen. Ja nyt tekee Gabrielsson virheen neulan silmässä. Siihen osuu vielä Syrjänen mennessään. Kärkimenossa tuonne ensimmäiselle pöydälle. Kaksi vihreätä autoa, niistä ensimmäinen on Joona Haatanen, toinen on Pekko Iivonen. Otsavaara Tuomo löysi erinomaisen vauhdin viimeiseen aika-ajoon ja pystyy selkeästi haastamaan nyt kärkeen. Ja sieltä on noussut Salmela Karri viidenneksi seiskaruudusta. Hienoa tekemistä. Pystyykö Karri sitten? Oi oi, siellä tulee virhe nyt sitten. Otsavaaralta auto jää katolleen ja siinä pujahtaa pari autoa saman tien ohi. Kärjessä kaksi vihreätä autoa edelleen taistelee Iivonen ja Haatanen. Ja kolmospaikalle noussut Konsta Saarinen, niin sitten on Karri Salmela neljäntenä ihan lähellä. August Poutiainen haastamassa tätä parivaljakkoa. Kärkimenossa nyt siis pääsuoralle. Ja Oskari tietää, että sieltä kohta kärki siis saavuttaa. Tupliin jää vähäksi aikaa nyt Salmela Karri ja siinä menee Otsavaara. Oi oi, Karri tekee uudestaan virheen. Nyt siinä menee jo enemmän autoja ohi. Taisi olla Syrjänen, kun puikkaa. Kyllä. Karri tippuu takas seiskaruutuun tai seiskapaikalle. Kärki menee pääsuoraan. Nyt näyttää siltä, että Joona pystyy pikkasen ottamaan eroa tällä hetkellä Pekkoon. Ero viivalla 0,9 sekuntia äsken. Ja Saarinen sitten vähän enemmän jääneenä tuosta polkosta pari sekuntia kolmospaikkaa. Nyt se on ollut Warrideissa. Sitten Otsavaara selviytyy itsekseen, takas renkailee. Haatanen, Iivonen, Saarinen, Poutiainen, Otsavaara, Syrjänen, Salmela, ruotsalainen, Gabrielsson, Mäki järjestyksessä mennään. Ja nyt siellä kärjessä oikein kunnon tohinaa Iivonen ottanut Haatasen kokonaan kiinni niin, että mennään aivan peräkanaa pääsuoralle. 0,3 sekuntia vaan kuskien välillä ero. Kaksi vihreätä autoa toisessa pöytähyppyssä tulossa tänne oikean reunan tuplahyppyyn. Kääntyy neulan silmästä keskialueen pienistä hypyistä ajauttolinjan yli pääsuoralle. Siellä menee siis meidän kärki tällä hetkellä. Saarisen koista valkoisella autolla seuraa heitä muutaman hypyn verran jääneenä. Ja sitten siinä on Poutiainen sitten valko-oranssilla autolla, tekee virheen tuplaa lähdössä. Ja siinä Syrjänen pääsee nyt sitten Poutiaisen takapuskuriin kiinni. Syrjänen on tehnyt vakuuttavaa ajoa tässä erässä. Ja siellä on myös Otsavaara lähellä. Otsavaaran vauhti on ollut todella hyvää pitkin päivää. Erityisesti toi viime aika-ajo oli päivän parasta ajamista. Paras tulos koko porukalta. Haatanen, Iivonen, Saarinen, Poutiainen, Otsavaara, Syrjänen, Salmela, ruotsalainen, Gabrielsson, Mäki-järjestyksessä mennään. Hyviä taistelupareja löytyy pitkin rataa. Ja nyt siellä tulee iso kolari pikkuhypyissä ja siinä Salmela kärsii eniten. Kaataa vielä uudelleen, kun ajaa mollan päältä. Iivonen ei päästä Haatasta karkuun, pysyy siinä ihan kintereillä, odottaa virhettä. Gabrielsson on jäänyt kierroksella ja sitten siihen kamppailuun liittyy seuraavaksi valkoisella autolla Saarinen.
paletti menee tässä kohtaa pikkasen sekaisin, kun siinä on hitaampia autoja, joista Gabrielsson Syrjänen ajaa kilpaa. Ja niin ajaa myös Salmela, joka ei ihan löydä ohituspaikkaa siitä. Yritys oli kyllä kova ja nyt uusi yritys tuottaa taas kaatumisen. Otsavaara menee siitä kierroksella ohi. Ja näin aika tulee täyteen. Haatanen, Iivonen, Saarinen maalissa vielä odotellaan Mäkeä. Ja sen jälkeen on kaikki liikkuvat maalissa. Mäki näyttää, onko keskeyttänyt. Kaikki muut siis maalissa. Mäkeä odotetaan vielä. Ja näin Oskarikin linja oli. Ja näin lähdetään liikkeelle. Enää ei luistella, nyt mennään kuin kiskoilla. Pekolla hieman ongelmia tuossa pikkuhyppyjen jälkeen, meinaa jäädä mollan päälle, pääsee kuitenkin siitä irti. Tuomo joutuu vähän himmaamaan, sit sieltä Poutianen löytää sisäkurvista tilaa ja puikkaa Otsavaarasta ohi, nousee kolmospaikalle. Ja sitten tekee Poutianen pikkuvirheen, mutta Otsavaara ei pääse siitä puikkaamaan ohi. Kärjessä tutusti vihreät autot menee omaa menoonsa. Haatanen vastaa Iivonen. Minuutti on ajettu. Haatanen on pikkasen päässyt karkuun Iivosta. Pystyykö Iivonen kiristämään vauhtia turvallisesti niin, että saisi kiinni? Yhtään kaatoa ei kärsi tehdä kyllä, jos ajaa kiinni toista kaveria. Poutiaisella hyvä vauhti kans. Pääsuoran verran jääneenä kakkospaikasta. Sitten täällä on hyviä kamppailupareja. Peräpäässä sieltä Salmela kaikkien alkurymyinen jälkeen alkaa pikkuhiljaa löytää vauhtia ja on ohitellut jo Oskarin, seuraavaksi Syrjänen ja näin Salmela nousee kahdeksanneksi. Ja nyt on Syrjänen ja Mäki vähän aikaa jumissa toisiinsa takertuneena. Ja nyt tekee sitten kakkospaikalta Iivonen virheen, sinne nousee Poutianen kakkospaikalle, wallridea pitkin menee keltainen auto edellä ja vihreä auto takana, siinä on meidän paraskin kamppailu tällä hetkellä kärkisijoista, eli kakkossijasta taistellaan Poutiaisen ja Iivosen kesken. Johtoauto Joona Haatanen menossa pääsuoraan nyt ja ohittanut kierroksella Mäen. Mäki tunnistaa onneksi nämä autot jo helposti. Tietää, että sieltä toi keltasiipinen auto on Augustin auto, joka on kakkospaikalla. Siihen on vielä jonkin verran aikaa. Pystyykö Kari kiihdyttämään sitten Gabrielssonista ohi? Siellä nyt on yksi auto nuri ja se näyttäisi olevan. Se oli joko Syrjänen tai Mäki. Se oli Mäki. Syrjänen nousee siis, tai pitää ysi paikkaa. Saarinen joutuu antamaan kohta tietä kärkiautolle. Kiitos. No sitten ei mennyt ihan putkeen, kun seuraavassa mutkassa ajetaan kylkeen. Saarinen päästää siinä Iivosen ja Poutiaisen taisteluparin kanssa ohi ja lähtee sitten ajamaan omaa ajoonsa. Se oli tyylikkäästi tehty nyt sitten tällä erää. Pääsuora. Ohi. Tilanne ohi. Se näytti olevan Iivosen auto, kun oli vähän aikaa katollaan. Ja nyt alkaa olla kova kamppailu sitten. Syrjänen, Otsavaara, ruotsalainen. Aivan peräkanaa menossa wallridea pitkin, siihen Gabrielsson ja Salmelakin liittyy. Otsavaara siis vetää totaletkaan nelospaikalla, ruotsalainen Gabrielsson ja Salmela
jahtaa, että Salmella sitten poistaa itsensä kilpailusta vähäksi aikaa. Ja siinä se on Mäki on siis tämä yksi auto. Syrjänen on vähän kauempana, sikäli kun oikein ymmärrän. 30 sekuntia ajoaikaa jäljellä. Nyt alkaa olla ne hyökkäyksen paikat, jos jotain aikoo tehdä. Aatanen, Poutiainen, Iivonen, Otsavara, ruotsalainen, Kaapriasson, Salmela, Syrjänen, Saarinen, Mäki järjestyksessä mennään. 10 sekuntia aikaa. Poutiainen ehtii vielä viimeiselle kierrokselle. Iivonen sen sijaan tulee maaliin. Niin tulee myös Saarinen ja Syrjänen. Pää suora loppu. Tuutte maaliin, kun ylitette maaliviivan. Ja näin Haatanen vie Poutiainen toisena, Iivonen kolmantena, Otsavaara neljäntenä. Näin päästään liikkeelle. Joona lähtee viemään letkaa. Todennäköisesti Otsavaara on se kuski, joka haluaa tässä kaikista eniten napata sijoituksia itselleen. Myös Poutiaisella hyvä kakkossijoitus alla, mutta nyt siitä tuntuu, että on niin kova ruuhka, että Poutiaisella on kova homma pidellä Salmelaa takanaan. Salmelalla on mennyt finaalit aika lailla mönkään tähän asti, mutta nyt näyttää vauhti olevan kohdallaan. Ja ajaminen maistuu, tietää, että kohta pääsee kotiin. Vaikka huhu kertoo, että jotain kivaa täällä Turussakin olisi. Muutakin kuin pienoisautoilua. Joona lähtee viemään letkaa vakuuttavasti, ottaa pienen kaulan Iivoseen. Ja Otsavaara pysyy siinä vauhdissa vielä mukana. Sitten alkaa tulla pientä eroa Saarinen, Poutiainen, Salmela, ruotsalainen. Syrjänen ja Gabrielsson järjestyksessä mennään. KK-nippu aika kivassa paketissa vielä. Nyt sieltä tekee sitten Poutiainen nähdäkseni virheen. Ruotsalainen pujahtaa siitä ohi. Ruotsalainen pääsee jahtaamaan nyt sitten Saarista. Samaan aikaan Haatasen Joona kärjessä pikkuhiljaa repii eroa muihin. Salmelalla käynyt sitten virhe ja on tipahtanut ton taimaisen letkan viimeiseksi. Gabrielsson sieltä hakee ohituksia syrjäisestä ja löytää hienosti paikan tuplan lähdössä. Pääsee sieltä ohi. Sitten siinä on Poutiainen seuraavana. Mikä on Gabrielssonin vauhti? Pystyykö haastamaan Poutiasta? Kärkikaksikko pääsuoraa, tai oikeastaan kärkikolmikko. Vihreä musta auto tulossa näihin pieniin hyppyihin. Nyt on meidän kärkiauto Joona Haatanen, toisena Pekko Iivonen ja kolmantena Tuomo Otsavaara. Tuomon auto on pinkki musta valkoinen väritykseltään. Saarinen koko valkoisella autolla sitten siinä hieman jääneenä. Nyt Gabrielsson kaataa ja siitä pääsee sitten Syrjänen ja Salmela ohi. Salmela hakee Syrjäisestä ohituksen hienosti neulan silmässä ja jatkaa Poutiaisen jahtaamista. Nyt siellä sitten tekee, eikö se on ruotsalainen, ketä nyt jahdataan seuraavaksi, koska Poutiainen on siinä ruotsalaisen edellä. Jotain on tapahtunut taas, mikä meni mun silmien ohi. Vähän reilu 2 minuuttia ajoaikaa jäljellä. Paljon ehtii vielä tapahtumaan. Joona Haatanen edelleen johdossa. Pystyykö Salmella nyt nappaamaan sitten ruotsalaista ja Poutiaista kiinni? Syrjänen antaa kovaa painetta siinä. Siellä tekee Poutiainen virheen. Ja nyt on Salmela aivan siinä imussa. Menee pikkasen leveeksi. Ei löydy vielä ohituspaikkaa Karille. Kari yrittää sisäkautta laskentalinjalle ja leviää pääsuoralle. Pääsuora tilanne ohi. Auto ajautuu leveeksi. Ja siitä tulee melkoiset piruetit. Siitä menee Syrjänen sitten saman tien ohi. Erot on pieniä. Minuutti 30 ajoaikaa jäljellä. Iivosella matkaa kärkeen 2,6 sekuntia. Kärkiauto on siis nyt tulossa tänne laskentapöydän luokse ja kääntyy pääsuoralle. Vihreä auto ottaa pikkuhiljaa Syrjästä kierroksella kiinni. Kiitoksia
Ja seuraavana siinä on sitten Houtiainen. Tietää, että kärkiauto on tulossa. Homma alkaa pikkuhiljaa mennä levälleen niin, että sijoitukset muuttuu. Salmela tekee virheen tuplan lähtöön. Nostaja on nopeasti paikalla. Gabrielsson meinaa päästä ohi. Salmela pystyy saamaan kuitenkin vauhdin takas päälle. Salmela siis kahdeksantena tällä hetkellä tekee virheen. Gabrielsson pujahtaa ohi ja sitten sieltä tulee Saarinen. Iivonen tekee virheen kakkospaikalta. Käykö siinä niin sitten, että Gabrielsson anläppää itsensä? Näin näkisin. 30 sekuntia ajoaikaa. Viime hetket tehdään jotain peliliikkeitä. Ruotsalainen antaa hienosti kärkiautolle tietä. Sitten siellä kaataa Salmela toisen pöydän läntissä. 15 sekuntia ajoaikaa jäljellä. Parhaat kahinat taidetaan käydä Otsavaaran kesken. Ei, kyllä se on niin, että Otsavaara on jo maalissa kolmantena, Saarinen neljäntenä maalissa, Gabrielsson Salmela maalissa, Haatanen voittajana maalissa, vielä odotetaan Iivosta, niin näin. Kaikki liikkuvat maalissa, Joona Haatanen vei tämäkin tyyli puhtaasti, ja toiseksi Pekko Iivonen kolmantena, Tuomo Otsavaara.